Oikein hyvää iltaa ja Jumalan armoa ja rauhaa meille kaikille. Kyllähän se on todellisuus juuri nimenomaan siinä, että uskovan mieli täytyy olla kohti päämäärää. Jos me pudotamme katseemme tähän itseemme tai ympäristöömme, niin itsestään selväähän on se, että me masennumme. Mutta jo Jumala sanassaan osoittaa meille tämän todellisuuden, että älkäämme kiinnittäkö katseemme itseemme, eikä oikein paljon tähän ympärimmällekään, vaan kiinnittäkäämme katseemme uskon alkajaan, täyttäjän ja täydelliseksi tekijään, niin me saavutamme, ystävät, sen riemuvoiton ja saamme tavoitella sitä uskon päämäärää, sielun pelastusta. Ja se on riemullista tänäkin iltana, että Kristus on läsnä niin meidän kanssa täällä kuin teidän kanssa siellä, jotka olette samasta hengestä syntyneitä, niin Jumalan henki vaikuttaa ja me saamme kokea Pyhän Hengen yhteyttä ja saamme kokea rauhaa, iloa ja semmoista elämää Kristuksen verihaavojen kautta tänäkin iltana, kun tässä olemme pienen tovin Jumalan sanan ääressä. Ja mielessäni on sellainen ajatus. Ihan täältä hebrealaiskirjeestä, kun olen ajatellut tätä iltaa, niin tuli mieleeni voimakkaasti tällainen ajatus, että me liika helposti kiinnitämmekin nimenomaan katseemme olosuhteisiin. Nimittäin hebrealaiskirje luku 12 alkaa tällaisella kauniilla sanoilla, koska meillä on ympärillämme näin suuri todistajien pilvi, pankaamme mekin pois kaikki, mikä painaa, ja synti, joka niin helposti kietoo. Juoskaamme kestävinä kilpailussa, joka on edessämme, katse kiinnitettynä uskon alkajaan ja täydellisesti tekijään Jeesukseen, joka edessään olevan ilon vuoksi kärsi ristin häpeästä välittämättä ja istuu nyt Jumalan valtaistuimen oikealla puolella. Kirjoittaja viittaa tässä, kun hän aloittaa tämän, koska meillä on näin suuri joukko todistajia ympärillämme. Hän viittaa edelliseen lukuun, lukuun 11. Ja siellä luetellaan näitä uskon sankareita, taikka oikeastaan heikkoja Jumalan palvelijoita, mutta jotka uskon kautta kiinnittivät katseensa Kristukseen ja saavutivat sen, mitä odottivat ja mitä tavoittelivat. Ja kun me ajattelemme tätä, niin meidänkin täytyy tänä päivänä ymmärtää, että meidän täytyy kiinnittää katseemme jollekin muualle kuin tähän itseemme ja tähän hetkeen, jossa elämme, niin että voimme taistella voittajana. Jos te luette tuota uskon lukua eteenpäin tuossa luvussa 11, niin siellä on näitä uskon miehiä, jotka kiinnittivät tosiaan katseensa sinne, mitä he tavoittelivat. Uskossa Noa rakensi arkin. Ei ollut satanut sinä aikana vielä kertaakaan mistään päin, ei maasta, ei ilmasta, ei mistään päin. Ja kuitenkin Noa uskon kautta rakentaa arkin tieten, että kun Jumala sanoo jotakin, niin se toteutuu. Ja tiedätkö, ystäväni, mitä? Jumala sanoo edelleen totta, ja Jumala on sanonut myös meille, että hän edelleen on meidän kanssamme. Hän on luvannut olla meidän kanssamme meidän jokaisena päivänä. Hän on luvannut suojella meitä. Hän on luvannut varjella meitä. Ystävät, me olemme Jumalan huolenpidon kohteena. Usko on luja luottamus siihen, mitä toivotaan. Ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Mutta nyt on tilanne tämä, että jos me pelosta käpristymme, menemme semmoiseen omaan pelkoomme, että emme uskalla oikein hengittääkään edes kotonaummekaan. Niin me olemme semmoisessa pelon tilassa, että Raamattu oikeastaan sanoo, että pelko on pimeydestä, pelko on vihollisuudesta, koska se laittaa meidät epätoivoon. Kun taas Jumalan armo ja rakkaus ohjaa meitä katselemaan avarasti ja valoisesti ympärillemme. Ketään en halua nyt oikeastaan loukata enkä sanoa, mutta minä olen monta kertaa ihmetellyt tällaistakin tilannetta tänä aikana, kun minua ajaa auto vastaan, jossa istuu yksi henkilö ja hän istuu maskikasvoilla. Mitä hän pelkää tuolla autossa yksin ajaessaan? Me olemme menneet äärimmäisyyteen tässä elämäntilanteessa, niin siksi mä haluan meille sanoa, että on olemassa jo suuri joukko uskovia, jotka uskon kautta tavoittelivat sitä näkymätöntä ja saavuttivat sen. Ja tämänkin kirjoittamisen jälkeen on ollut vielä isompi joukko meidänkin menneisyydestä, meidänkin sukupolvista ja meidän esivanhemmista on pois nukkuneita, jotka tavoittelivat uskon päämäärää, sieluvoittajaa. Ja ovat voittajana kotona tänä päivänä. He tavoittelivat sitä, eivät kiinnittäneet ahdistaviin olosuhteisiin, eivät jääneet kiinni niihin, eivät jääneet pelkoon, vaan elivät elämänsä luotta, että Jumala kykenee. Ja hän on voimainen tänäkin päivänä nostamaan, kantamaan ja varjelemaan meidät siihen päivään saakka, kun hän tulee ja noutaa meidät kotiin. Kristus on ihmeellinen. Evankeliumissa on vieläkin, ystäväni, Jumalan voima. Jumalan voima, joka pelastaa tänäkin päivänä, puhdistaa
synnin saastasta, myös nostaa langenneen tielle uudelleen ja antaa edelleen Pyhän Hengen voiman elää runsaasti ja rikkaasti tätä Jumalan antamaa elämää meille, joka on tullut verihaavojen kautta meille. Ja se ydinajatus, jonka mä haluan jakaa meille tänä iltana, on elävä toivo. Elävä toivo Kristuksessa Jeesuksessa. Elävä toivo, joka kantaa läpi kuoleman valtojen, läpi pimeyden laaksojen. On olemassa valta, joka nostaa ja kantaa elämän pimeimmällä hetkellä. Se on Jumalan armo, joka on tullut osaksemme Kristuksessa Jeesuksessa. Ja meidän osallemme Jumalan sana, joka meitä kantaa ja vie eteenpäin. Kirjoitettu on. Paavali sanoo useassa kohtaa, että kirjoitusten mukaan, Kristusta, jota hän julisti kirjoitusten mukaan, joka kuoli meidän tähtemme, mutta joka myös nousi ylös kirjoitusten mukaan. Meillä on todistettu Jumalan sanalla ja tuhansilla ja tuhansilla ihmiskohtaloilla, kertomuksilla, kuinka Jumalan sana on totta ja todellista, kuinka Jumalan sana antaa meille elävän toivon. Ja nyt mä luen pienen pätkän meille Raamattua. Se on täällä Pietarin kirjeessä, ihan tässä sen ensimmäisessä luvussa, ja mä luen siitä tuonne 9. jakeeseen saakka. Ja tämä on juuri nimenomaan se ajatus, jota mä haluan tästä nyt jakaa, tämä elävä toivo, joka meille tulee Kristuksesta, Jeesuksesta. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka suurella laupeutensa mukaan on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolleista nousemisen kautta. Ystävät, se ei ole meidän varassa, vaan se on ylösnouseen Jeesuksen varassa. Ja hän istuu Isän oikealla puolella. Kuka kukenee vetää hänet sieltä alas? Ei mikään voima, ei mikään mahti maailmassa. Hän on Herrana kuninkana siellä, voitteena perillä, siksi mekin voitamme. Hän on kutsunut meidät kuolleista nousemisen kautta, kutsunut meidät turmeltumattomaan ja saastumattomaan ja katoamattomaan perintöön, joka taivaissa on säilytettynä sinua ja minua varten. Tämä on se elävä toivo, jota me tavoittelemme. Jotka Jumalan voimasta uskon kautta varjelutte pelastukseen, joka on valmis ilmoitettavaksi viimeisinä aikana. Sen tähden te riemuitsette, vaikka te nyt, jos on tarpeellista, vähän aikaa kärsittekin murhetta moninaisissa kiusauksissa. Että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa havaittaisiin paljon kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta, joka kuitenkin tulessa koetellaan ja koituisi kiitokseksi ja ylistykseksi ja kunniaksi Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet. Häneen te uskotte, vaikka ette nyt häntä näe. Ja riemuitsette sanomattomalla kirkastuneella ilolla, sillä te saavutatte uskon päämäärän sielujen pelastuksen, sielun pelastuksen. Tämä on se elävä toivo, johon Kristus on oman sanansa mukaan meidät kutsunut kuolleista nousemisen kautta ja lahjoittanut meille sitä kautta myös sen lupaukset, jotka hän sinetöi ylösnousemisen kautta. Hän sinetöi ne verensä vuodattamisen kautta niin, että ne ovat voimassa meille. Tänä päivänä, ystäväni, me saavutamme sen, mitä me tavoittelemme. Tässä sanottiin 6. jakeessa, että sen tähden te riemuitsette, vaikka nyt, jos on tarpeellista, vähän aikaa kärsittekin murhetta moninaisissa kiusauksissa. Ihmiset puhuu, että meillä on pitkään kestänyt tämä poikkeustila, tämä pandemia, korona-aika on kestänyt nyt vuoden verran täällä Suomessa, mutta tämä on lyhyt ahdistus on aika uskovallekin, jos me vertaamme sitä ihan kaikkisuuteen. Tämä on ihan pieni pisara siinä kaikessa, siinä missä, mitä me odotamme. Ja tämäkin vain kasvattaa meitä kohti Kristusta. Koska nyt jos koskaan me tarvitsemme sitä, että nyt kun me olemme tämmöisessä ahdistuksessa, niin nyt me tarvitaan kestäväisyyttä. Luottamusta siihen, että kirjoitusten mukaan jo aiemmin, kun ihmiset olivat ahdistuksessa, taikka jos heitä ahdisteltiin, taikka jos heitä koeteltiin, jos sairaus saartoi heitä, he kuitenkin olivat kestäviä Jumalan edessä luottaen siihen lupaukseen, jonka Jumala oli heistä antanut. Ja siksi he nojautuvat koko painollaan, että Jumala kykenee muuttumaan tämä meidän alemustilamme vielä iloksemme ja voitoksemme ja kunniaksemme. Siksi ystävä, tämä lyhyt hetken kestävä ahdistus ei pitäisi saada meissä aikaan mitään muuta kuin se janon, että me syvemmin ja lujemmin takerrumme kiinni Jumalan armoon ja rakkauteen. Lujemmin elämme sitä todellisuudetta, että Kristus on todellisempi kuin tämän maailman aika, tämän maailman kaikkeus, missä me nyt olemme.
Raamattu puhuu paljon sitä tulevaisuudesta, toivosta, ja eräs uskon mies, eräs palvelija sanoi minulle kerran, että meidän pitäisi enemmän elää siitä todellisuudesta, mikä on näkymätöntä, kuin se, mikä on näkyvää. Koska se näkymätön on todellinen maailma sellaiselle ihmiselle, joka vaeltaa hengessä, joka elää hengessä todeksi Jumalan armoa ja rakkautta. Mutta että tapahtuu myös sitä, mitä Jumala odottaa meidän elämässämme, niin me tarvitsemme, me emme ole valmiita, ystävät. Me tarvitsemme ahdistuksen aikoja. Me tarvitsemme joskus kipua elämäämme, että painot putoaa pois. Eräässä laulussa sanotaan tällä tavalla, puhdistaahan myrskypurren, painot pudottaa. Ei myrsky ole aina sitä varten, että me upotaan ja kadotaan ja hävitään, vaan joskus elämään, kun tulee myrskyä, tuulta, kipua, tuskaa, sairautta, se vain puhdistaa meidän elämäämme Kristuksen kasvojen edessä, koska monta kertaa tämä ahdistus saa aikaan sen, että me menemme Jumalan eteen. Me menemme hänen kasvojen eteen katselemaan häntä ja kyselemään hänen armoaan ja rakkauttaan. Tässä saavutettiin, tässä mainitaan myös tämä, että kun meitä tulessa koetellaan, niin me muuttuisimme kallisarvoisemmaksi kuin katoava kulta. Nyt me tiedämme, että kulta on semmoinen jalometalli, joka kuumennetaan äärimmäisen kuumaan olotilaan niin, että sitä ikään kuin poltetaan kaikki se muu kuona-aine pois, että siihen jää vain se puhdas, ainoa arvokas metalli, tämä kulta, joka sitten sulattimisesta valutetaan siihen muottiin, mihin se halutaan. Ja kun se kulta palaa siinä tulessa, puhdistetaan, niin se ei ole varmaan se olotila tälle metallillekaan se kaikista mieluisin. Eikä myöskään meille ihmisille ole mieluista se, että meitä ahdistetaan tai meitä koetellaan, jos meidän hengelliseen elämään tulee haasteita tai kipuja. Mutta nämä on kuitenkin niitä, jotka puhdistaa myös meitä. Pudottaa painoja pois. Kuinka monen katse on kiinnittynyt tämän ahdistuksen aikana, kun olet kokoontunut, pääseet yhteyteen tai kokoontuneet. Niin just kuinka monen katse on ruvennut harhailemaan maailmassa. Kuinka moni ihminen harhailee netissä nyt vierailla sivuilla. Kuinka moni uskova elää ihan äärirajoilla tässä ajassa, kun ei ole veljiä eikä sisaria olet läsnä pitkään aikaan. Jumala antoi yhteyden myös sitä varten meidän keskuuteemme, että me olisimme tueksi ja rohkaisuksi toinen toisillemme. Ja nyt sielun vihollisemme onnistui lyömään kiilan meidän yhteyteemme. Että tässä on paljon ajattelemisen aihetta, mutta nyt en alkaa kertomaan omia mielipiteitäni tästä, mutta tiedän, että monet uskovat ovat tällä hetkellä aika kylmässä tilassa. Ja siksi mä sanoin, että nyt kun meitä puhdistetaan ja meitä koetellaan tämän ahjon keskellä, niin nyt jos koskaan me tarvitaan se kestäväisyys ja pitäminen kiinni Jumalan sanasta, Herra, sinä olet sanonut meille, että sinä olet meidän kanssamme. Ja elämän koettelemukset, ne puhdistavat meitä, ystäväni, ainoastaan ja vain taivasta varten. Taivasta varten. Vaikka se tunnu olevan meille mieluksi, mutta taivasta varten. Kun meitä kohtaa elämässä sairaudet, kun meitä kohtaa vastoinkäymiset, menetykset ja ahdistukset, niin me voimme näihin kaikkiin suhtautua armon ja kärsivällisyyden ja nöyryydellä, mutta jos me käännämme katseemme pois siitä, emmekä ala suhtautumaan siihen tällä tavalla nöyrästi, että Herra, otamme vastaan sinulta hyvääkin, niin miksei joskus pahaakin. Eikä kaikki edes tule meidän elämämme Herralta. Meillä on omia valintoja, joiden takia me kärsimme, ja sitten on tämä maailmassa vaikuttavat olosuhteet. Ja Raamattua kun lukee, niin ihminen, joka elää ja vaeltaa Jumalan armossa ja jopa Jumalan suunnitelmassa, ei välty maailmassa olevilta ahdistuksilta eikä lainalaisuuksilta. Sen todistaa meille koko Raamattu. Mutta me tiedämme tämän todellisuuden, että jos Jumala saa Kristuksen kautta asua meissä, niin että me kärsivällisyyden kautta, pitkämielisyyden kautta otamme vastaan ja asennoidumme tähän asiaan sillä tavalla, tähän elämäntilanteeseen sillä tavalla tämä lyhyt hetken kestävä ahdistus saa aikaan paljon parempaa ja paljon kestävämpää, luempaa meidän henkilökohtaisessa elämässä ja sitten myös seurakunnan elämässä, kun yhteen saamme tulla. Ja kun me ymmärrämme, että kun meitä puhdistetaan, niin kaikella on merkityksensä. Emme me ole vielä täydellisesti tulleet, vaan meitä tarvitaan, meistä tarvitaan puhdistaa pois vielä jotakin semmoista, mitä emme itsekään vielä näe. Ja siksi on äärimmäisen tärkeää, että ymmärrämme sen, että
Tämä ei ole kenenkään syytä, vaan tämä vain on tullut jokaisen meidän osaksemme. Tämä ahdistus, jossa me nyt elämme uskovinakin ja kaikki koko maapallo ja ihmiskunta. Ja me tiedämme, että sydän, joka on syttynyt Jumalan tulesta, ja tämä sydän, joka on syttynyt Jumalan tulesta, kun se tuodaan Jumalan alttarille uudelleen ja uudelleen, niin että sinne iskee uudelleen ja uudelleen tuo sama vanha Jumalan voima, tuo sama vanha Pyhän Hengen voima, että se uudelleen ja uudelleen ikään kuin uudelleen aina räjäyttää sen tulen palamaan meidän elämässämme ja sydämessämme. Ja tämä Jumalan elämästä syttynyt tuli kuluttaa pois sen, mikä on tullut maailmasta, polttaa pois sen kuonan, polttaa pois ne meidän omat mielipiteemme, polttaa pois ne meidän omat ajatusmallimme, ja me saamme nähdä sen, kuinka Jumala Kristuksessa alkaa tekemään työtä myös hiljaisuuden aikana meidän elämässämme. Te muistatte Raamatusta sen kertomuksen korintolaiskirjeestä, kun siellä puhutaan siitä, että kun rakennetaan ja pannaan perustusta, niin siellä mainitellaan nämä rakennusaineet. Siellä mainitaan kulta, hopea ja jalokivet. Sitten siellä mainitaan puusta, heinistä tai oljista. Me voimme rakentaa elämäämme, ystävät, kaikkina aikakausina eri materiaalista. Ja nämä materiaalit kuvaa meille arvomaailmaa. Mutta nytkin, jos me tänä aikana rakennamme elämäämme näistä jaloista aineista, joita on kulta, hopea ja jalokivet, niin me tiedämme, että me rakennamme niin kestävää, lujaa rakennusta Kristus elämässä ja Kristus elämän pohjalle, kalliolle, joka on Kristus, että se kestää kaikkina aikakausina nämä koetukset, joita elämäämme tulee. Ja vaikka ihminen joskus rakentaa heikomminkin puusta, oljista ja näistä huonoista materiaalista, niin Jumala sen koettelee eräänä päivänä. Jumala sen asumuksen koettelee, Jumala sen rakennuksen koettelee, ja siellä jopa sanotaan, että pelastuu kuitenkin ikään kuin tulen lävitse. Ja kun me ymmärrämme, että meillä on annettu itselle tämä mahdollisuus rakentamiseen niin, ja elämämme arvomaailman laittamiseen, niin monta kertaa me kiinnitämme liikaa nimenomaan tähän ulkoiseen elämäämme, kun nyt tämä koko arvomaailma pitäisi rakentua meidän sisäiseen maailmaamme niin, että me kestämme myös tämän ulkoisen elämän paineet. Elämähän lähtee sisältäpäin. Elämä lähtee, ystäväni, sisältäpäin. Siksi sisäinen elämä, sisäinen maailma, arvomaailma, mielenmaailma, sydämen ajatukset, tunteet, ne pitää pukeutua tähän Jumalan sanaan ja Jumalan armoon ja rakkauteen niin, että se näkyy meidän elämässämme, että meidän arvomaailmamme on muuttumassa. Ja sinne arvomaailmaan, joka muuttuu Jumalan armon ja rakkauden alta, niin sinne syttyy uudelleen ja uudelleen tämä Jumalan tuli. Siellä herää se kaipaus Jumalan armoon ja rakkauteen. Siellä syttyy se halu elää Jumalan elämää puhtaasti. Ja olenpa laittanut merkille, että kun oma Jumalan suhteeni on palava, että niin, että minun usko ja teot, minun elämäni ja minun uskoni ja minun tekoni kulkevat käsi kädessä, mitä useimmin tuon tämän oman elämäni alttarille, niin sitä kirkkaammin tulee esiin se hänen vaikutuksensa, ne periaatteet, ne teot minun elämässäni. Ja ne ei olekaan enää minun omaa aikaansaannostani, vaan se on se Jumalan armo, joka minua on, ystäväni, kasvattanut, pyyhkinyt pois sen, mikä on ollut väärää meidän sydämessämme. Mutta sitten on myös äärimmäisen tärkeää muistaa tämmöinen todellisuus, ystäväni, tosi vakava asia. Nyt kun me elämme tässä ajassa, että meidän katseemme harhailee siellä sun täällä, niin voi olla, että me yritämme tuoda alttarille myös jotakin semmoista, mikä ei kelpaa Jumalalle. Ja ystäväni, sydämen alttarille ei saa tuoda mitään sellaista, mikä ei kelpaa Jumalalle. Itse tehtyä, itse rakennettua, itse ansaittua. Sellaiselle alttarille, kun iskeä Jumalan tuli, niin se on kuolettava tuli. Ja vanha testamentti osoittaa sen, kun Aaronin pojat toivat vierasta tulta Jumalan alttarille. Niin tuo tuli, joka lankesi Jumalan taivaasta, huomaa, silloinkin lankesi Jumalan tuli taivaasta. Se kulutti pois tämän ja nämä pojat kokivat kuoleman. Ja mä voin sanoa ihan samalla tavalla tänä päivänä, jos me kannamme sydämessämme vieraita asioita,
ja tuomme niitä kuitenkin olovana Jumalan alttarille, niin sinne kyllä iskee tuli, mutta tuo tuli, joka tulee Jumalan maailmasta, niin se ikään kuin työntää pois sen, mitä olemme tuoneet, ja me paadutamme oman sydämemme, kun me kuvittelemme, että meidän uhrimme kelpasi Jumalalle. Ei, vaan Jumalalle kelpaava uhri on ainoastaan se puhdas ja ilman mitään ehtoja annettu. Siksi meidän täytyy ymmärtää, että emme voi tuoda mitään omatekoista. Emme edes tämänkään keskellä, kun me olvana, jos me pääsemme siihen tilanteeseen, että hyvää teemme, niin se ei ole meidän ansiotamme. Emme voi tuoda sitä alttarilla, vaan kaikki se on Jumala meidän elämäämme antanut, että voimme asioida muiden ihmisten hyväksi. Ja sitten on yksi asia vielä, jonka haluan tähän meille sanoa, että kuitenkin voimakkaasti, että vaikka me tuomme joskus vierasta tulta Jumalan alttarille, niin Jumala, joka on kuitenkin armon ja armahduksen Jumala, Kristuksen Jeesuksen tähden, jos me karumme ja teemme parannusta, niin silloin myös armon tuli lankeaa alttarillemme ja Jumala antaa mahdollisuuden meille jatkaa. Siksi tämä meidän elämämme täytyisi olla kaiken aikaa tämän Jumalan sanan valossa, että me ymmärtäisin mitä ja milloin ja mitä me tuomme kulloinkin alttarille, niin että meidän ei tarvitsisi ikään kuin joutua elämässämme sakkokierroksille ja pois siitä Jumalan kasvattavan armon vaikutuksesta. Jos näin käy, niin justiin parannuksen teon kautta me voimme palata takaisin, mutta oikotietä ei ole Jumalassa ja Jumalan armon kasvamisessa, vaan siinä kohtaa, missä me putoamme pois, me palaamme siitä ja jälleen lähdemme liikkeelle. Näin se on Raamatussa meille osoitettu ja annettu ymmärtää, että ei ole oikotietä Jumalan armon väärinkäyttämiseen. Ja että sitä hyötyy väärällä tavalla, ei pääse kasvamaan väärällä tavalla. Ja sitten myös tänä päivänä on äärimmäisen tärkeää ymmärtää myös tällainen todellisuus, että Jumalan alttarille ei myöskään voi tulla tyhjänä. Eikä tyhjin käsin. Ja tämä meidän on äärimmäisen vaikea ymmärtää, että no mitä me tuomme sitten Jumala sinulle, mikä kelpaa. Minkä me voimme antaa, että sinä mielestyisit meihin. Eikä Jumala, Jumala ei mielisty, tämä on tyhjä alttari, vaan sillä alttarilla täytyy olla jotakin. Niin äärimmäisen tärkeää on, että kun me tiedämme, että emme voi tuoda alttarille rahaa, emme tekoja, emmekä mitään muutakaan. Mutta se, jos me tuomme alttarille, Jumalan alttarille, itsemme, heikkona. Heikkous on asia, joka Raamatun teksteissä on meidän voimamme. Ja kun heikkona tulemme Jumalan alttarille, olemme puutteellisia, olemme viallisia, olemme särkyneitä, olemme rikki menneitä, mutta me annamme itsemme elävänä uhrina Jumalalle. Niin on varmaa, ystäväni, että Jumalan tuli lankea taivaasta. Ja tuo tuli ei enää kuluta pois muuta kuin sen kuohonan, sen synnin, sen lian, sen saastan, se mikä ei kelpaa Jumalalle. Ja jäljelle jää vain puhdistettu astia, joka säteilee Jumalan armoa ja Jumalan kirkkautta. Jumalan tekoa alusta loppuun saakka. Siksi se on niin riemullista, kun Jumalan tuli lankeaa alttarille, joka janoisena kaipaa. Minä täällä syntinen kurja ihminen, Herra armahda minua, ole minulle armollinen. Niin kyllä Jumalan tuli, ystäväni, edelleen lankeaa tällaiselle alttarille. Jumala kuulee ja Jumala näkyy. Jos me ymmärrämme, että meidän heikkoutemme on se voimavara, joka muuttuu myös voimaksi meidän elämäämme, niin me käsitämme, että juuri nimenomaan heikkoudessa ja heikossa olotilassa, nyt tämä heikkous nyt nimenomaan tarkoittaa sitä, että mä olen riippuvainen jostakin muusta. Ja nyt kun mä olen heikko, niin mun täytyy olla riippuvainen Kristuksesta, että hänen armonsa puettaa ja kantaa minua. Me monta kertaa ihmettelemme ja katselemme sitä, että mikä Paavalin pistin oli hänen lihassansa. Ei sillä pistimellä ole niin suurta merkitystä, mutta jos me kysymme, että mikä oli Paavalin heikkous. Paavalin heikkous oli tämä, että hän tarvitsi niin äärimmäisen paljon Kristusta. Ja jos ystäväni sinulla ja minulla on sama heikkous, niin varmaa on, että Jumala on mielistynyt meihin.
Hän antaa armonsa langeta meidän elämäämme uudelleen ja uudelleen. Ja siksi mä kehoitankin ystäväni, sinua ja minua tässä hetkessä, kun me olemme tämän lyhkäisen sanan äärellä olleet, katselleet, miten Jumalan todistajia on ympärillämme suuri pilviä joukkoja, jotka ovat kiinnittäneet katseensa aikaa jo sinne päämäärään ja saavuttaneet. Sen todistus on meillä Raamatussa, että he saavuttivat sen. Mooses saavutti sen. Hän oli Jeesuksen kanssa siellä vuorella. Se on todistus siitä, että hän on elävän Jumalan kanssa ollut yhteydessä. Hän tavoitteli sitä luvattua maata. Sinne hän sai matkata, vaikka hän maallisesti saanut koskaan astua siihen luvattuun maahan. Mutta hän astui sinne taivaallisiin, minkä Jumala hänet sinne kutsuikin. Niin roomalaiskirjeeseen on meille annettu tällainen lyhyt kehoitus tähän loppuun vielä meille kaikille. Niin minä Jumalan armahtavan laupeuden kautta kehoitan teitä, veljet, antamaan ruumiinne eläväksi, pyhäksi, Jumalalle otolliseksi uhriksi. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksemme. Hän, joka on sydämen sytyttänyt hengestä palavaksi, hän voi langettaa tulta alttarille niin, että tuli palaa eikä savua. Se on tulta, joka palaa, joka syttyy Jumalan majoista. Kaikki muu voi savua, mutta niin kuin Jumala odottaa, että me annamme itsemme elävänä uhrina, tällaisena kun me olemme vajavaisina, lankeavina, rikkimenneenä, särkyneenä. Herra, me olemme vailla sinun armaasi ja rakkautasi alati. Siksi me tässä olemme, Herra, kasvoisi edessä, rikkimenneenä ja särkyneenä. Ja kuitenkin tiedämme, että särkynytkin voi, Herra, heijastella sinun armaasi kirkkauttasi. Kun me rukoilemme tässä, Herra, sinun armosi valtaistuimen edessä, niin mä rukoilen sitä, Isä, että janoisiin sydämiin voisi syttyä ja langeta Jumalan tuli. Niin, että heikko ihminen voisi kokea, että elämä elpyy, elämä syttyy uudelleen. Niin, että Herra, alas painettu, alakuloinen ihminen voisi kokea, että minun henkeni riemuitsee Kristuksessa. Ja me tiedämme, Isä, että tuolla on rukouspyyntöjä niin moninaisista elämän alueista. Herra, siellä on kipua, siellä on sairautta. Siellä on menetystä, siellä on, Herra, hätää taloudellisesta tilanteista, siellä on monenmoista tuskaa lapsista, on elämä, jotka on saatana varastanut, on vanginut huumeen kahleisiin, huumihelvetteihin, mutta edelleen, Jumala, sinun armossasi on kyllin. Herra, me käännämme katseemme sinun ja anomme ja pyydämme, Herra, anna tuleesi langeta alttarellemme niin, että, Herra, voisimme väkevästi olla, Herra, palavia soihtuja tässä pimeässä maailman ajassa, niin että voimme viedä, Herra, valkeutta pimeyteen. Herra, voisit pukea meitä niin voimalla ja vahvistaisit ja rohkaisit meitä, että kun me tapaamme, Herra, näitä, jotka ovat, Herra, synnin sitomia, orjuuttamia, että olisi valtuudet, että olisi oikeudet. Ja niin kuin ne on annettukin Jeesuksen, Kristuksen evankeliumin kirkkouden mukaan meille, voisimme vapauttaa, päästää irti synnin kahlitsemia ihmisiä. Siksi me riemuitsemme siitä, että edelleen evankeliumissa on Jumalan voima, joka katkoo kahleita, joka päästää syntiset vapaaksi ja vapauteen, tuo orjuudesta iloon ja rauhaan Jumalan lapseuteen. Herra, näin me rukoilemme tänä iltana. Tässä sinun kasvoisi edessä, Herra, ja Herra, näen nuo rukouspyynnöt todella. Siellä on monta hätää kärsivää, Herra. Monta, joka, Herra, uudelleen ja uudelleen, Herra, milloin näet tuskani, milloin näet vaivani, milloin ojennat kätesi. Ule ystäväni, Jumala on nähnyt kaiken. Hänen silmänsä seuraa ja tarkkaa. Ja hän on noussut jopa valtaistuimellaan istumaan, katsomaan, kenellä hän voisi osoittaa armoaan. Me saamme olla tämän armon kohteena tänä iltana. Sinä ja minä, jotka avoimin sydämin rukoilemme, odotamme, että hänen tulensa jälleen lankeaa alttarille, että tuo pyhän hengen tuli kuluttaa kuonan pois, puettaa meitä siihen valkeuteen, saamme, Herra, päästää irti niistä omista ajatuksista ja mielipiteistä, niistä, jotka, Herra, me olemme kuvitelleet, että ne kantaa meitä. Herra, me tiedämme, että vain meitä kannattavat iankaikkisen Jumalan käsivarret. Ja näistä käsivarsista Raamattu on sanonut, ne eivät väsy, eivätkä näänny. Ja siksi, ystäväni, ole rohkealla mielellä, Jumala sinuakin vartioitsee Jeesuksen nimessä. Aamen. Ja ihan tuli mieleen tässä vielä lukea meille ihan pieni pätkä Raamattua niin, ettemme ole pelon vallassa, emmekä siinä omissa ajatuksissamme, vaan luotamme siihen, mitä Jumala on meille sanonut, niin luen täältä meille pienen katkelman
Raamattua, kunhan nyt vaan saan tuosta oikean kohdan auki. Kaikki tuntee tämän Raamatun katkelman, mutta nyt jos koskaan tämä pitäisi olla meidän elämässämme voimassa ja siinä luottamuksessa, mitä Jumala on sinusta ja minusta sanonut. Sinä, joka olet uudesti syntynyt Jumalan lapsi, niin kuuntelepa tarkkaan, kun minä sanon sinulle täältä Jumalan sanana sinulle, joka korkeimman suojassa istuu ja kaikki valtiaan varjossa yöpyy. Se sanoo Herralle, sinä olet minun turvani ja linnani, minun Jumalani, johon minä luotan. Hän päästää sinut linnustajan ansasta ja surmaavasta rutosta. Sulillaan hän suojaa sinua, hänen siipiensä alla sinä saat turvan, hänen totuutensa on kilpi ja suojus. Sinä et pelkää yön kauhuja, et päivällä lentävää nuolta, et ruttua, joka kulkee pimeässä, et tautia, joka tekee tuhoaan keskellä päivää. Ja jos te luette tuosta jakeesta, 7. jakeesta eteenpäin, niin te huomaatte, miten voimallisesti, miten väkevästi Jumala on luvannut, sitoutunut pitämään sinusta ja minusta huolta. Ole ystäväni turvallisella mielellä. Hän, joka meidät on kutsunut, valvoo meidän elämäämme. Ei hänetä työtänsä kesken. Ei kenenkään kohdalla. Ole ystäväni siunattu Jeesuksen nimeen. Aamen.